Ei, sulla on kyllä väärä käsi no jacket. Miten niissä on oikea käsi? Mitä se meinaa? Se pitäisi olla vasen käsi. Toi. Tykkääks kukaan mun Boozy Fade, mikä on mulla tuossa takana? Boozy Fade, näet sä tätä? Broidi, se näyttää viivakoodilta. Älä koskettele minua, mä oon 5-vuotias. Ai! Mä oon 5! Se sanoi, se vaan näytti 6-7. Ei helvetti. Se on sen kun ne sekä 8 jälkeen Mussut. Noniin. Aika tylsä. Siinä. Noniin. Entä siinä? No sä oot vastannut viimeksi vielä siihen. Haista vittu. Minä tulen sinun ovelle. Ei. Älä tuu. Omarako, jos sinä tulla minun ovelle, minä potkaisin sinun rappusi alas. Kilikoli. Ota Isukilta vähän. Suikkele. Hyvä. Olkaa hiljaa siellä yläpuolella. Ei ota vielä källäkin, ei ota mulle tylitäksiä, ei vaan niitä on sun pystyä. Tää lähes pykkiä kuulla kyllä kun kakkaa täällä. Ei. Joo. Baka. Ora. Ara. Niin. No niin. Oho. Okei. Oho. Mikä helvetin lintu mun ikkunaan Joo. No. Te ootte aika ryypätyn näköisiä. Meitsi tuli just elämän paras ilta. Joo, sienitrippi. Juu. Meitsi veti Paavoa ja vähän meni yli ja ympäri. Mä en tiennytkään, että sä oot ruskereja ritari. Swipe. Mä oon tummempi kuin te kaikki Tää yhteensä. mulla on silleen, et niinku... Joo, täällä kämpässä... Onks toi hyvä asia? Joo. Se... Joku saattaa olla transformeri. Mut Upi sanois ainakin, että se on corneri. Ja saa nyt bännit. Eikä. Joo. Ei. Roblox sanoo sulle heippa. Oli Ei. tää sun vikakeikka. Joo. Mikä toi oli? Se on tämä meikä kissa tossa. Kattoo Vaasan julkista boosteria. Geri Pyyntilä 24 liikkeellä uutta teinipoikaa. Välillä on semmosia suoraan mummo. Vaasan bussaradio. Vaasan. Mun joku vuotta nenästä vittu verta. Niin. Jaa. Vittu hiljaa saatana koira! Eka trash out. Tän tukkaa. En tiedä, mutta kyrvän syynä on. Hei, mulla on tuo sama, mulla on kyrvän syylä kanssa. Ei siis mulla ei kyrvässä ole syylä, vaan mulla on tuo sama. Ei vittu puoltani, mitä vittua paskat pökäle! Paskalumu leekeri, ei pippelipumppu kebappikarvoitus, anaaliseksi yhdistelmähevonen. Yhdistelmähevonen. Tuosta tulee mieleen nelisilmäjumppakuutiota, ei kun ootapa hetkinen. Hei, nyt mä sain ekan varoituksen. Sinä saat jotain varoituksia, minä saan bännejä. Kiva, ihan nyt ei mene nallekardit tasaan. Ei mene nallekarkit tasan jo. Ei mene nallekarkit tasaan kyllä tässä.
tiedätkö kun raskastelu yrittää jauhaa niinku jenkkiläiselle Suomeen? Varmaan aika kiva. Siis mä jauhan ralliankat ja joku apina kysyy multa, että mitä sä puhut? Mitä sä puhut? Tekee oikeesti mieleen niinku tehdä joku hirttoköysi ja hypät sillalta alas. Joo, tässä ei tuu mitään. Auta nyt. En voi auttaa. Tapa itteensä. Kuinka monta kananmunaa sun pyllyyn mahtuu? Luvut paikat no niin. Sinä ja Kiro, eli Kiro ja Kira, tunkevat kostamin pään minun pyllyrekään. Mitä? No, Mitä? Ei! Ei! Tiedätkö mulla oli juhannuksen jälkeen mulle peppureikka kipeänä. Ai vit. Millä mä taputettaan? En mä taputtanut. Voi. Mä oon nyt häntä ympäri enää. Mitä? Näytä pissit. Ja pillo. Ja sekin. Okei. Sylkäse mun suuhun. Kiitti. Ja... No ihan homojen kaavu. Mä oon ihan perseestä. Täältä on päästävä pois.